Katsotaan tiimitoiminta Lafayette GPS-ohjelmassa. Tämä on tiimit. Täällä on kaikki aktiiviset tiimit tällä käyttäjällä. Täältä painetaan vaikka yhtä tiimiä, niin täällä määritellään, onko tiimi aktiivinen vai ei. Ja tämä on niinku tärkeä toiminto. Kun sen painaa ei-aktiiviseksi, niin häviät sieltä itse ja sun koirat. Painat päälle, niin sinne tuli nyt näkyviin sinä ja sinun kaikki koirat, eli kaikki pannat. Eli oletuksena, että jos sinä katsot, niin muutkin katsoo. Eli pannat siirtyy käyttäjän mukana aina kaikkiin tiimeihin. Ja sitten määritellään, että näkyykö vai eikö näy. Tiimi jaetaan kavereille joko kopioimalla toi koodi. Lähetetään koodi WhatsAppilla tai viestillä kaverille ja kaveri liittyy tiimiin tuolla koodilla. Tai jos ootte jo kavereita ohjelmassa, niin kutsutaan kaveri. Ja tämän alla linkki Omariista-alueeseen, sitä painamalla niin voidaan lisätä jo puhelimeen lisätty Omariista-alue tai metsästysalue. Metsästysalue voi esimerkiksi olla seuran passit, jotka on tallennettu puhelimeen metsästysalueen nimellä, jolloin saadaan vaikka 50 passia kerralla. Eli tehdään metsästysalue, sinne lisätään vaikka ne kaikki 50 passia ja tämän kautta linkitetään ne passit. Niin kuin täällä on passeja. Metsästysalueen nimi on LEG-passit, niin ne on lisätty passit tuohon ryhmään metsästysalue toiminnon kautta. Ja sitten Omariista on linkitetty tänne alle. Niin tätä kautta, ryhmän kautta tai tiimin kautta, niin kaikki, ketkä on tiimissä, näkee nämä passit ja näkee nämä alueet. Ja tämä on erityisesti tärkeä, kun on Basic-lisenssin käyttäjiä, niin Basic-lisenssi, niin pystyt seuraamaan kavereiden koiria tiimin kautta ja pystyt näkemään niin kuin metsästysalueet tiimin kautta, eli Omariista-alue tai joku piirretty alue, koska Basic-lisenssissä ei ole kun toi perusmaastokartta ja Basic-käyttäjällä ei ole myöskään tilarajoja näkyvissä. Niin tiimin kautta niin Basic-käyttäjä pääsee nauttimaan toiminnasta. Ja sitten vaan täältä pois ja valmis.